Me ollaan tänään Tölölahden puistolla ja me haastetaan ihmisiä Leovetokisaa. Let's go! Ennen kuin me aletaan jakamaan rahaa, niin mä ajattelin totta kai kertaa meille hienon kyltin. Ja miten mä kirjoitan, että mulla vähän pelottaa. Yksi leuka, joo. No niin, aloitetaan jostain pienestä. Ja sitten katsotaan, mihin päivä meidät johdattaa. Moro! Kuka haluaa vetää ekan? Okei, no niin, mahtavaa. Tiedätkö miten puhtaat leuat tehdään? Voit sä kertoa, mitä isä? No mä voin näyttää ihan nopeasti vaan. Mun tässä haasteessa on nyt niin, että tää on puhas leuka. Ihan kummin päin vaan saa olla kädet. Kiitos. Et jos sä teet vajaat leukoja, niin hän ei oo puhtaat ja kokonaisia leukoja. Että niin monta leukaa, kun saat puhtaita. Saa heilua, kunhan saat ylös asti, niin antaa mennä. Neljä. Come on, tulee vielä. No niin, se oli hyvä. Neljä leukaa. Maksutaan niille lopussa, niin tulee monta. Joo, anna mennä vaan. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Me tehtiin loppuun rahat kesken. Kasi toa. Ysi toa. 20. Meneekö vielä? Joo, se oli kova. Otatko se vielä? Mahtavaa. No mennään vaan, ihan kummin päin vaan. Hyvä. Let's go. Vielä menee. Vielä menee ainakin yksi helposti. Come on. Hyvä. Menee vielä. Pystyt siihen, helposti. Kovaa, let's go. Meneekö vielä? No niin, hyvä. Montsin oli? Kahdeksan. Mahtavaa, hyvää duunia kaikki. Let's go. Siinä on meidän ensimmäinen heti Hekko 20. Niin kuin ihan huikea suositus, mitä ihmettä. Siinä on 4 euroa, montsin sä sait? Kahdeksan. Huhhuh. Siinä on 5. Kaksi. Joo, mä tiedän, ettei haittaa, mutta olisi saanut 10 leukaa, niin saanut 10. Siinä. Ei toimi niin. Jees, kiitos paljon. Bro, heti ekat tuli ja pölli multa 40 euroa, mitä ihmettä. Ai. Ei se mitään. Jos laitat tykkäsi tämän videon, niin mulla on varaa ostaa uusi paita tämän videon jälkeen. Haluatko se vetää? You wanna do some? Let's go. Kaksi. Kolme. Let's go. Neljä. Viisi. Kuusi. Helposti menee 10. 7. 8. 9. 10. Menee vielä. Ois mennyt vielä. Come on. Let's go. Hyvää duunia. Joo, hei. Älä lähde ilman palkintoa totta kai. Kiitos paljon. No worries. You earned it. Okei. Yeah, there you go. Moro. Haluatko sä tehdä leukoi? Yksi euro, yksi leuka. Meillä on haaste menossa. Okei. Anna tulla. Let's go. Mä oon töissä. Ei se mitään. Pari leukaa ehtii aina. Niinpä. Tiedät varmaan miten tehdä leukoja. Joo. Pitää olla ihan ylhäältä. Meillä on tehty, niin en tiedä. Niin. Clean formi helposti menee. 4. Puhtain formi tähän menee. Mitä ihmettä? 5. 6. Menee vielä. 7. 10 asti. 8. Menee vielä 2. Come on. Tämä oli hyvä. Hyvä duuni. Nice. No niin, se oli 8, eikö se ollutkin? Joo. Huhhuh. Siis saaks tästä jotain vai? Joo, yksi leuka on 1 euro. Joo, totta kai. Siinä on 5, ettei lähde lentoon. Ja mitäs mä... Jätskirahaa. Niinpä, kesäksi. Wow, yes. Ei mitään. Hyvää kesää. Hyvää viikonloppua, moikka. Moikka.
Let's go. Siis huikeat suosituksia tähän mennessä. Mulla on vasta aloitettu. Moro. Haluatko osallistua haasteeseen? Kiinnostaako sua osallistua haasteeseen? Moro. Kiinnostaako osallistua haasteeseen? English? You can... One pull up, one euro. Challenge. Right here, right now. You want some free money? Money. It's free money. Okay. Let's go, let's go. Yeah, let's go. For every pull up you can earn 1 euro. Is it a chin up or a pull up? Any way you want to do. So if you are better at something, you should do that one. Let's go. Easy money. 7, 8. Two more. Come on. Let's go. So close. Come on. All the way up. 8 pull-ups. It was only 8. Yeah. That's good. Yeah, that's good though. No worries. You wanna go? Let's go, you can do it. 1, 2, all the way down. All the way down. Oh, 2, that's good though, let's go. You wanna go? Let's go. 1, easy. 2, 3. 4, easy 5. You gonna do more? Oh, that's good, let's go. Good job. Yeah, I'm gonna pay you, good job. No, you pass it off to the next person. No, I'm gonna pay you. No, it's a challenge. It's the challenge. What are you guys doing? It's the challenge, it's a YouTube video. Yeah, making a YouTube video. Yeah. Challenge. They have to. Let me pay the kids at least. Let me pay the kids at least. You got two? Yeah. Let me they haven't seen euros yet, so. Oh nice. Yeah, you got 5. Yeah, here you go. You wanna go? No. Okay, you wanna go? Sä puhut varmaan suomea. Joo. Let's go. Muista alhaalta ihan ylös asti. 1, 2, 3, 4, helposti menee 5, vielä yksi. Come on. Ylös asti, hyvä. Helposti ylös asti. Come on, se on niin lähellä. Puske. Hyvä, ylös. Oh, oliko se just alle sen? Joo. No 4 euroa kuitenkin, on sekin jo hyvin. Let's go. Siinä on 4. Jees, hyvä duuni. Olisiko nyt mun vuoro tienata rahaa? Kuka maksaa mulle? Ei kukaan. Moro, haluatteko osallistua kisaa? Leuvanvetokisaa. 1 leuka, 1 euro. Moro, haluatteko osallistua kisaa? Moro, haluatteko tienata rahaa? Ei, pystyy, come on! Mä en tiedä, onko tää mun kyltti selvä. Kai sit nyt ihan selvästi saa selvää. Ainakin mä saan selvää mun käsialasta. Että tää seuraavaa uhri, kilpailijaa. Moro, haluatko osallistua leuvanvetokisaa? Ei, kun se on ilmanen kisa. Sä tienaat rahaa siitä. Moro, haluatko osallistua kisaa? Nyt ei kerkeä. 1 leuka, 1 euro. Ei kerkeä. Aikaa rahaa. Niin no, tässäkin ois. Ilmasta rahaa. Moro, haluatko osallistua leuvanvetokisaa? 1 leuka, 1 euro. Ilmasta rahaa. Mä sen 1 euro, jos mä vedän. Saat niin monta euroa, kun monta leukaa teet. Nyt mä aamulla tein just treeni 30. Ei, tekosyitä. Come on, näytä meille. On muuten yllättävän vaikea ihmisen antaa rahaa, niin kuin mitä ihmettä. Ehkä pitäisi olla enemmän rahaa, niin sitten tulisi kilpailemaan, vai mitä veikkaatte? Moro! Moro, haluatko osallistua kisaa? 1 leuka, 1 euro. Musta tuntuu, että pitäisi nostaa tätä panosta kohta, koska tää ei nyt oikein houkuttele kilpailijoita. Moro, haluatko osallistua kilpailuun? Musta alkaa tuntua, mulla onhan nyt joku 10, niinku oikeesti 10 eitä putkeen. Mä en ota kaikkia videoita tietenkään, mut niinku ihan sikan monta eitä putkeen. Mä en tiedä, onko tää budjetti liian pieni, niinku ei mulla enempää rahaa, mistä mä oon tehty. Mä nostan tätä kohta, ei hätää. Moro, haluatko osallistua kisaa? 1 leuka, 1 euro. Anna tulla, mikä sun nimi on? Lauri, let's go. Monta lähtee. Ihan alhaalta ylös asti. 1, 2,
3. 4. Ei ole sitten 5 asti. Tässä on totta kai hyvä palkinto loppuu vielä. Saas vaan 4. Let's go. Hyvä duuni. Yes, moikka. Samoin. Moro. Haluu osallistu kisaa? You wanna do pull-up competition? Miksi kaikki puhuu englantia yhtäkkiä? Mä en oo ikinä tavannut näin monta englanninkielen puhujaa niinku saman päivän aikana. Niinku en mä osaa englantia. Moro. Haluatko osallistua kisaa? Ei kiitos kerkeä. Ilmasta rahaa. Eikö se aikaa rahalle? Sille ainoa, mutta kiitos ei. Moro. Haluatko osallistua kisaa? Haluatko osallistua? En mä saa edes yhtä leipää. Kokeile. En mä usko ittees. Hyvää päivää. Samoin. Haluatko osallistua? I don't have any coins. It's free. You earn the money. You earn the money. What do I have to do? One pull up is 1 euro for you. You don't have to pay anything. You earn the money. Up. Yeah. But if you do 10, you gain 10 euros. I can't do 10. There's no way. I might be able to do 3 or 4, but. Yeah. Show us. Let's go. All right. Clean pull ups though. All the way down from to all the way up. Maybe not. Maybe I'm too fat. Yeah. It was a nice try. Yeah. Good effort. Nice. Good job. Moro, haluaisi osallistua leuvetokisaa? Anna Sanna-Marin hoitaa ne leuvat. Jees. Se sanoi, että se antaa Sanna-Marin hoitaa leuvanvedot. Mitä toi meinaa? Siis Sanna-Marin on hyvä tekee leukoja sillä videossa IG:stä. Mitä? Miksi mä en ole nähnyt tätä? Missä on Sanna-Marin, kun sitä tarvitaan? Haluaisi sinne antaa rahaa? Haluaisi osallistua leuvetokisaa? Ei kiitos. Ilmasta rahaa? Ei oo. On, on. Näytät nopeasti yhden leuan, niin se on jo euro. Haluatteko sinne antaa rahaa? Ilmasta rahaa? Yksi leuka on 1 euro. Ihan hyvä diili, mutta en mä tiedä, pääsikö mä yhtäkään. Kokeile, usko ittees. No niin, asiaa. Ilmasta rahaa, ei voi kieltäytyä. Alhaalta asti ylös. Helposti meni 1, no niin jatka vaan. 2. Minä rahoitan itse. Omasta pussista. Laittakaa tykkäys tähän videoon. Montsin oli 3. 3. Let's go, vedäks säkin? Laitat sen juoman alas. Mä en ole ihan varma, miten tästä käy. Näytä meille. Come on. Se oli hyvä yritys. Mutta sä sait 3 vai mitä? Haluatko sen mobile pay vai käteisiä? Anna käteistä. Joo, mulla on kolikoita. Siinä 3 kiitos, euroa. Yes, let's go. Haluatko tehdä? En mä viittin olata itse. Come on, kokeile. Usko ittees. No, ei sitten. Jees, moikka. Meillä loppuu asiakkaat kesken, niin nyt mun kameramies, ei kamerahenkilö, näyttää meille monta leukaa se saa. Let's go. Alhaalta asti ylös. Oo, no nyt on puhtaita. Kuus. Menee 10. Kattokaa, hyvä formi. Let's go. Toivottavasti kaikki tekis näin. 8 helposti. Enää 2 alhaalta asti. Yes, let's go. Oo, oh, hyvä. 8. Hyvä duuni. Venä, mun pitää maksaa mun kamerahenkilölle. Saatko sen videolle? Joo. Hyvä, anna ne takas. Voi laittaa musiikkiin ehkä, kun tulee sen musiikin houkuttelemaan. Soita Gangnam Style. Haluaisi tehdä leukoi. Ilmasta rahaa. Musta tuntuu, että tää musiikki ei auta yhtään. Haluatko osallistua? Ei. Ilmasta rahaa. One pull up, 1 euro. Pull up. Yeah, you earn 1 pull up per... 1 euro per 1 pull up. Let's go. 1, 2, 3, 4. Nyt on puhas formi. 5, 6, 7, 8, 9, all the way down, 10. Yep. Come on, yeah, that's good. You got 10. Yeah. Here you go. 10 euros, yeah. Yep. Thank no you. Worries, no worries, yeah. Let's go. Katsokaa, kuinka helppo on tienata rahaa. Jos te saatte tehtyä leukoi, niin on jotain hyötyä elämässä. Niin kun kannattaa treenaa, let's go. Miettikää, jos te ette saisi leukoi, niin te ette olisi tienannut 10 euroa, niin kuin tää henkilö. Haluaisi osallistua kisaa? Ilmasta rahaa! Haluukohan toi, joka istuu tuolla yksinen? Haluaisi osallistua kisaa? Et voi, vai voit? Let's go! Tänne vaan! Kato, pitää olla sosiaalinen, että saa ihmisiä osallistua. Eli jokaisessa leuassa saat 1 euron, aika yksinkertainen konsepti. Kuulostaa helppoa. Joo, musta tuntuu, että saat aika monta leukaa, näyttää vähän, että oot semmoisessa kunnossa. Mä toivoisin, mutta
Mua onko nyt pelottaa, mihin mä ryhdyin. Tähtäimeksi, ei tee rahat lopu kesken. Totta, niin jätät vähän meillekin jotain. Yksi, kaksi, okei, nyt näyttää puhtaalta. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jaksaa. 11. Musta tuntuu, että tässä tulee mun kallein henkilö tähän mennessä. 12. Come on, jatka. 13. Jaksaa. 14. 15. Oh, se oli hyvä. Let's go. Hyvä duuni. Yes. 15 euroa. Siinä. No niin, kiitos. Yes, ei mitään. Haluaisitko osallistua kisaa? Ilmas rahaa. Oppan Gangnam Style. Mut se sai 15. Ennys on 20. Mä annan ne tytölle vähän armoa jostain. Mä olin ihan helppo. Niinku, pitää olla tiukempi näissä asioissa. Haluaisitko osallistua kisaa? Ilmasta rahaa. Tiedättekö mitä? Nyt pitää ottaa isommat panokset pöytään, kun ihmiset ei kiinnosta selvästi. Niin mun pitää tehdä jotain huikea muutos tähän mun suunnitelmaan. Mä en tiedä, onko toi tarpeeksi selvää, että siinä lukee 2. Näyttää vähän epäselvältä, mutta... Ei nyt kauheasti viitis alkaa taiteilemaan tässä kesken videon, mutta... En tiedä, miltä teistä näyttää. Mun mielestä näyttää ihan fine. Let's go. Jos tää ei ketään houkuttele, niin niitä on kyllä ihmiset rikkaa tai jotain maailmassa väärin. Nyt siinä lukee kyllä 2 euroa. Eikö pitäisi lukea 2 euroa? Venatkaa, mä korjaan mun virheen. Toisin kuin mun vanhemmat teki mun kohdalla. Nice. Ongelma ratkaistu. Niinku jännä, ettei kenellekään kelpaa ilmanen rahaa, mutta ehkä 2 euroa kelpaa. Mä niinku ite tekisin jo senteistä, niinku 10 senttiä riittäis mulle. Ja niin riitti myös mun eksälle. Haluaisi olla olisi kisaa? Ilmasta rahaa. Haluatteko tietää ilmasta rahaa? 2 euroa kai kelpaa, nyt alkaa huolestuttaa. 1 leuka on 2 euroa. Hyvä. Hyvä. Ylös asti. Come on. Oliks se yli? Okei, jees. Hyvä yritys. Haluatko kokeilla? Joo. Anna mennä. Yes. Hyvä yritys. Haluatko osallistua? Antaa mennä. 1 leuka on 1 euro. Ihan... Osaatteko tehdä leukoja? Osaatte varmaan. Saa olla kummin päin vaan kädet. Kokeile hypätä. Haluatko, että mä nostan? Haluatko, että mä nostan sut? Okei. Okay. Onko se valmis? Joo. NYT nyt. Noni. Hyvä. Ylös asti. Puskee. Uudestaan vaan. Hyvä, sä pystyt siihen. Yritä vielä. Ota vauhtia. Voit tulla alas ja ottaa pienen tauon. Sitten kokeillaan uudestaan. Ota taukoa, kokeillaan uudestaan. Haluatko kokeilla? Ylläksä siihen vai? Haluatko mä nostan sut? Valmiina, NYT, nyt! Noniin, anna mennä. Hyvä, yritä vaan. Ota vauhtia, niin saat helpommin. Anna mennä. Sä pystyt siihen. Usko ittees, let's go! Onnistuiko? Okei, no niin, hyvä yritys. Yrität vielä uudestaan. Pääsetkö sinne itse vai? No niin, kaveri auttaa. Mahtavaa. Kokeile toisinpäin käsillä, ehkä se on helpompi niin. Kokeile ponnistaa. Ota tosi kovaa vauhtia. Come on, sä pystyt siihen. Vielä puskut läpi. En mä pysty. Se oli hyvä yritys. Hyvä yritys. Ehkä ensi kesällä kaikki ansaita tässä maailmassa. Haluatteko osallistua kisaa? Ilmasta rahaa. Yes. Mitä se siis maksaa, jos mä vedän leuva, niin mä en maksaa. Ei kun sä tienaat 2 euroa per leuka. Jos sä teet 10 leukaa, se on 20 euroa. Mä kyllä vedän tosta sulle useamman, mutta... Tuu näyttää, älä vaan puhu. Nyt on vähän kiire. Ei, come on. Voitko maksaa mobile payllä? Mä voin maksaa sulle. Siis sä tienaat tästä. 1 leuka 2 euroa, sä tienaat 2 euroa. Joo, mä oon paha, nyt mun pitää lähteä keskiin. Mä en uskalla nöyryyttää. Joo, hitsi. Yes. Mä en tiedä, ymmärtääks nää jotkut väärin, että ne ajattelee, että mun pitää maksaa. Eiku niitten pitäis maksaa. Mä haluuks osallistua? Mä voin osallistua, me katteltiin tuolla, että hinta nousi, niin eikö? Aa, no niin. Oisit ottanut vielä pidempään, jos on ollut lisää. Mut anna mennä vaan. Joo, en mä tiedä paljon mulle lähtee, vaan yläasteella. Ei silloin väliä, kunhan vaan näytät, mihin pystyt. Ihan alhaalta ylös asti. Hetkinen, no tässähän mä tuun sitten takas maahan. Saat ite päättää, kumpi tanko. Mä otan, kun tää on helppo. Niinpä. Ihan alhaalta asti, eli kädet suorilta. Joo. Aika on, että tää on tosi tiukka. Totta, kannattaa ottaa kaikki esteet pois. Let's go. Come on, ylös asti. Musta on tullut tosi heikko. Kokeile vaan. Eikö tää nyt noloa? Pystyt siihen. En mä pysty. Come on.
Come on, ylös asti. €2, mieti nytte. Mieti €2. En mä usko, että se lähtee sitten. Koe toisinpäin. Pitää tässä semmonen kasvutarina, että mä nyt treenaan huolella ja sitten ootan tänne uuden kerran. Joo, ensi vuonna uudestaan. Kokeile toisinpäin, kokeile toisinpäin. Näinpäin. Joo. Tää on vaikeampaa. Riippu henkilöstä. Mun kädet on kipeät jo. Ai jumala. Ja yes, hyvä yritys, ei mitään. Haluatko osallistua kisaa? 1 leukaa, 2 €. Mitäs tää toimii? Jos sä teet 10 leukaa, saat 20 €. Kuka maksaa ja kenelle? Mä maksan sulle. Miksi? Miksei? Sä vaan jäät voitolle tässä, anna mennä. Molemmat kokeilemaan vaan. Ilmastoraha ei oo mitään hävittävää. Anna mennä. You speak English? Yeah. Let's go. Oh, easy. 2, 3, 4, 5, 6, tää tulee maksaa mulle paljon. 13. Let's go, you can still do it. Let's go, let's go, let's go. 14. 15, easily, easily, come on. Push. Let's go, yeah. You can do one more. Tää on vahva. Oh, 15? 15, so 30 euros, yeah. Easy money. There you go. Okay. No worries. Thanks. Yeah. You earned it. Yes. Let's go. Tää tulee uudestaan kokeilemaan. Katsotaan meneekö nytte. Totta kai. Ne kävi treenaamassa tässä välissä. No niin, hyvä. Pystyt siihen. Usko itse. Pusket vaan. No niin. Puske, nyt! Puske! Mitä? 1 leuka, let's go! Meneekö toinen? Menee! Puske! No niin, mut sait yhden. No niin, haluatko kokeilla? No niin, kaveri auttaa ylös, let's go. No niin, hyvä. Yritän vielä. Puske. No niin, anna mennä. Puske, ylös asti. Let's go! Helposti meni yksi. Meneekö toinen? No niin, hyvä duuni. Molemmat sai yhden. No niin. Ne kävi nopeasti vetää jotain kiellettyjä aineita, niin voimat nousi. Siinä on teille molemmille. Hyvä duuni. Let's go. Nice. Se oli kyllä vahva. Mä en tiedä, miten ne meni tuossa välissä, kun sai yhtäkkiä leukoa ihan kunnolla. Haluaisitko osallistua kisaa? Haluaisitko sinne taas rahaa? Ilmasta rahaa. Nyt on kyllä liian hämärä tarjo. Se on ilmasta rahaa. Sä et häviä mitään. Come on, usko ittees. Joku juttu. Mä lupaan, ei oo mitään. On oikeesti huijaan sitä. Ei oo mitään juttua. Ihan vaan 1 leukaa, 2 €. Tää on jotenkin liukas nyt. Ei oo, mä lupaan, ei oo. Ei oo mitään juttua. Usko muhun. Nyt mä nolaan itteni kameraan. Niin, no se on ainoa juttu, mutta se on sun omalla vastuulla. Ihan alhaalta ylös asti. No niin, helposti menee. Anna mennä vaan. Niin monta kuin haluat tai saat. Monta. Joo. Anna kymppi tätä. Niin, no tämähän se on. Ilmasta rahaa. 4. 5. Come on. Ei, olisi saanut enemmänkin. Miksi saat noin... Ai, joo. Mut hyvä duuni. Kiitos oikein paljon. Haluaisitko kokeilla? Siinä. Kiitos. Yes, ei mitään. Mikä tää juttu on? Ilmasta rahaa. Kiitos. Yes. Mikäs tässä? Haluaisitko osallistua kisaa? Kiinnostaako teitä osallistua haasteeseen? Haluaisitko osallistua? Ilmasta rahaa? Kyllä. Mikä se idea on? Teet 1 leuan, sinä olet 2 €. 1 leuan, 2 €. Kuinka puhtaita ne pitää olla? Ihan alhaalta ylös asti. 2 €, come on, siinä saa jäätelön kesäksi. No niin, antaa mennä. Siitä ihan ylös asti, hyvä. Helposti menee useampi. Oi, mutta se oli hyvä. Siinä 2 €, hyvin meni, let's go. Haluatko osallistua kisaa? Osallistu kisaa. 1 leukaan, 2 €. Mä oon just palaverissa. Nopeesti ehit. Ei kukaan huomaa, että sä oot poissa. Nopeet lämmittelyt. No niin, let's go. 1, 2, 3. Menee vielä. 4, 13. Menee. Ylös asti. Hyvä. 14. 15. Come on, ylös asti. Ei mennyt. Vielä 15, hyvä. Pystyy. Joo, 14 taisi olla. Yes. Hyvin meni, hyvä duuni. Paljon se on 14 kertaa 2?
paljon se on? 28. Joo, 28. 1, 2, 3, 4, 5. Siinä on 25 euroa ja jaka 3 euroa vielä. Jes, jes, ei mitään. Hyvä duuni. Haluatteko osallistua? Free money, try. No, I don't have muscles, I've never... Believe in yourself. Oh no, I've been trying. Mä en tiedä, tää mun outfitti, kun mä näytän ne köyhälle, että mulla ei varaa maksaa. Se varmaan johtuu siitä, niin pistäkää mun kanavatilaukseen jonkun päivän, mä voin ostaa oikeita vaatteita. 1 pull up is 2 euros. Jees, pitää vähän treenaa mun englantia, kun niitä on ollut aika monta nyt. Siis musta tuntuu, että mä puhun enemmän englantia tänään kuin suomea. Haluaisi osallistua kisaa? Haluaisi osallistua? Ehkä jos mennään sinne äärettömän komeen, niin ihmiset tulisi enemmän treenaamaan. Annaa mennä. Oh, for real? Joo. Yeah. Puhutteko suomeen? Joo, hyvä, hyvä. Kaikki vaan, ilmasta rahaa. Ei oo mitään hävittävää. Usko ittees. No niin, helposti. 1, 2, 3, 4. Ois mennyt vielä, come on. Kuka seuraava? Musta tuntuu, että tää ei oo jotain kovaa, mun vähän pelottaa. Anna mennä. Ihan, tottakai. Painoo vähän pois, niin helpompaa. 1, 2, 3, 4, 5. Nyt on kovaa, jatka vaan. 6, 7, 8. Helposti 10, come on. 9. Vielä menee. Vielä menee. Puske. Come on, puske! Muuttuu laji kesken. Oikein 10. Nice, hyvä duuni. Kuka sitten? Let's go. 1, 2, 3, 4. Come on, ois mennyt. Hyvä. Yes. Tuuks sä vielä samaa syssyä, niin sitten pistetään rahat jakoon. Mä oon niin vanha, että mitä venytä. Ah, totta. No mä voin tässä välissä antaa teille. Mutta sä sait 10. 10? Joo. Mitä vitsi? Tää oli for real. En mä meemaa. Eikö se ole 20 euroa mummatikan mukaan? Kiitos. Monta sä sait? 3? 4? 4, joo, eli paljon mummatikan mukaan. Onko 8? Joo. Ja sä sait 4 kans vai? 4. Joo. Siis, mä en luule, että sä olet oikein. Miks mä en antais? En mä tiedä. Kiitos. Ota siit. Nyt pitää treenaa. Tähän niinpä, miettikää, jos olis saanut niinku 20 leukaa, se olis ollut 40 euroa. Mm. Anna mennä. No niin, mitä ihmettä. Mä kuten mun lompakko, jos on setki tän jälkeen. Vielä 4 on 15, mietin nyt. 12. Kolme enää, come on, helposti. Come on, ylös asti, puske. Oi, hyvä, let's go. Oi, 13 vai 14? 13. Joo. Paljon se on? Se on 26, joo. Siinä, jes. Hyvä duuni. Ansaittu. Tää on ihan mahtavaa. Let's go. Mä en tiedä, mitä mä syön tän videon jälkeen niin seuraavan viikon ajan, mutta se selvii sitten myöhemmin. Varmaan vaan riisiä ja papuja. Haluatko osallistua? One pull up is 2 euros for you. Free money. One what? One pull up. Pull up? Yeah. Asso. Yeah. This one? Yeah. Okay. Free money. En mä tiedä, onko sillä väliä. Koita. Mä saan 31. 31? Joo. Oho. Mut kukaan ei maksa mulle siitä, niin se on vähän. Maksa itselle. No se ei oikein toimi, niin. Tulit takaisin. I get you came back? For one? Yeah. You came back, you're interested? Yeah. Yeah. Go but I make it for free. Yeah, you earn the money. It's completely free. But I make it for free. You don't have to. You don't want money? No, I have to pay you. It's the point. Come on. Mä näen jo nyt täällä huikeat kädet, niin en tiedä monta leuka tästä tulee menee. 4. Come on, let's go. 18, come on, all the way up. Two more, you can do it, easily. Nopea käsien vaihto, let's go. Yeah. 18, nice job, let's go. No, it's okay. Yeah, no, I have to pay you. Okay. 18, how much is that? Mikä tulee ammattilainen, 1, 2. Siinä on 35 and one more. Most I have paid today. Have to come
to Helsinki. Yeah. Very good. Kato, let's Thank go. You. No worries, keep no worries. Yeah. Kato, tuolla hinnan joku puskee itteensä. Kannattaa aina puskea itteensä. Let's go. Nyt meillä alkaa rahat loppumaan, enää on vitsi, mutta ei se mitään. Siis me ollaan nyt niin monta eitä putkeen, että meidän on pakko tehdä pikku taktiikan muutos. Leu. Yksi leuka on 5 euroa. Let's go. Tää on meidän vika haaste. Tän jälkeen mä oon auki, mutta koska te tykkäätte mun videoista niin paljon, niin mä tykkään antaa vähän takas muillekin, mitä pystyn parhaani mukaan. Haluatko se osallistua? Me tarvitaan isompi kyltti. Siitä sen täytyy olla. Mä tiesin, että koolla on väliä. Mä tiesin. Haluatko osallistua? Mulla on vähän heikot kädet. Ei oo väliä, ei oo väliä. Usko ittees. Yksi leuka. Joo, yksi leuka on 5 euroa. Haluatko osallistua? En. Haluatko osallistua? Anna tulla. 1. 2. Hyvä, anna mennä vaan, anna mennä vaan. No niin, se oli hyvä, hyvä duuni. Nice. Se on 10 euroa. Let's go. Jees, ei mitään. Taisi olla siinä, mulla alkaa rahat loppumaan kesken. Mä lopetan tämän videon tähän. Mennään tosi paljon, jos tykkäsit tämän videon mun kanavan tilaukseen. Ja me nähdään seuraavassa videossa.